Moikka vaan kaikille! Pelataan Mirosken 8 kanssa. Joo, ja mä otan F. Niin, parkouria. Tämä oli joku huono parkour, oliko? Joo, mä tein Joo. Mä otan Freegaldin. No niin, tää Miroska tuli, se otti F. No, eläviä tuu. Ei olis kannattanut. Mitä? Mähän olin sun eellä. Mitä? Sä sait niitä elää! Siis mä olin sun eellä! Et- Sä olit mun takana. Ja mä sain niitä lääkkeitä ja tää näytti, että niinku mä oon sun eellä. Kiva. Tää on kokama siitä puolta ärsyttävää. Mut kokama on ihan sairaan hyvä, kun saa uusia tyyppejä. Se varmaan vähän lagaa. Tai ei se ikinä, kun se on aina eri aikaa. Siis se näytti, että sä olit mun takana, vaan silloin mä olin siinä. Ei, tää on vähän hard. No ei kyllä. Niin. Tämmöisissä jutuissa on... Toi on superhelppoa, päästä ekalla. Jaha, mä ei. No hyvä, siis sä... No, jauha. Hämähäkkei mun pelko! Hämä. Pelkäksä hämähäkkei? Ah. No, maksaahan ne. Menit saada. No kyllähän tästä voidaan hypätä ton jutun päälle. Ai niin, ja voidaan myös tähänkin. Noi. Noin. Mitä siihen pois on niihin? Missä vaihteen pois? Mä hyppäsin tän jutun. Tää on labyrintti. Tai onks toi? Ei. Tai... Joo, on Nää se. on vähän jyrkkiä. Mä veen vaan tätä hyppien ja osuin pois. Tule sieltä. Kolmaskin. Kuka se on? Onks se sun kaveri? Ei. Ei munkaan. Sitten oli joku savu. Hei kato! Se savussa on tämmönen. Niin, sitten mä tulin ihan eri paikasta. Mä tulin tuolta ylhäältä, kato tuolta. Kato. En mä tullut sitä savusta. Oliko siellä joku aukko? Ei, mä haluan kuolla. Mun korva on ihan älyttömän kipeä. Okei, mä Mulla sattuu korva tai nipistää jotenkin ihan silleen ilkeästi. Mä katson, onks Aika paha läpyrintti. seuraa mua. Koska Täällä ei ole mitään. mä kyllä oon parempi näissä. Niin ootkin. Mä kyllä yleensä tiedän, missä paikassa on Mä menen aina väärään. Minä en ole, koska minä olen... Koska mun nimi on Let's Play Games tai Time Bandit mieluummin. No täällä on joku toinen. En mä osaa näin. Siis sä oot niin hyvä näissä. Pitääkö tänne suuntaan mennä? Kerro. Ai sä kuolet. Kyllähän meidän pitää voittaa tätä peliä. Ootas vähän venaa mua. Mitäs toi yksi on joku häkkäri? No. Joo, mä löysin tän reikin. Mä oon kyllä nähnyt enemmän häkkäreitä kuin sä oot kukaamassa. Sä oot vaan nähnyt yhden. Oon mä enemmänkin. Kuinka? Pari ehkä. Mä oon nähnyt jotain 3. Se yhden tyypin nimi oli Nice Goo. Arvaa miten? Se mun kolmas oli Var 4. Kun mä pelasin, niin se oli ihan samanlainen kuin se yksi tubetta, joka vaan lensi Var 4 ja ampui kannonilla silleen monta. No arvaa mitä se Nice Goo. Ja se teki niin, se oli sama. Arvaa mitä se Nice Goo teki. Kun se osui poissoniin, niin se ei menettänyt yhtään elppiä. Ja kun se osui laavaan, niin se ei menettänyt myöskään, vaikka sillä ei ollut edes HP:llä. Mut arvaa mitä? Sitten kun se ampui kannonille, se tappoi mut yhdestä. Mä yritin aina lähteä karkuun. Saat jo kertoa sen mulla WhatsAppissa. Niin, mutta mä kerron. Miten nyt? Noi. Kerro vähän asioita. Joita ette tiedä Clash Royalesta. Noi. Hei, niin se Nice... Me voidaan tulla vielä tekemään Clash Royalea. Kun se Nice Goo ampui vihreitä blokkeja, niin arvaa mitä? Se ampui niitä tassublokkeja. Niin, niitä koiran on söpöjä. Niin, ja sit... No niin, isoja vielä. Ja kun se ampui eteenpäin, niin ne blokit meni sen taakse. Mä otan F:n. Se oli mä. Ei, kun tässä on se tyyppi. Se oli toissa joo. Niin olikin. Ei Oi, toivottavasti se on noob. Joo, se on noob. Mut se on aika hyvä levulla. Kuvaus on päällä. Pitäisikö kirjoittaa sille, että meillä on video käynnissä? Miten se kirjoitetaan? Mä en osaa englantia. Mäkään osaa oikein. Mä laitan, että Left poistu pelistä. Tai jotenkin. Mikä sen nimi on? Kato. Mä kirjoitan, että... Mä otan Left Game. Se pääsee! Tapa se! Jes pääs! Ja minäkin. Pääsitkö sä? Pääsin. Mä nyt kirjoitin tohon... No, mitäköhän se nyt laittaa? Ei mitään.
Eikä. Mä pääsin ilman kuolla, vaikka mä asuin Poisoniin. Kyllä te näette katsojat. Se pääsi. Se uuttaa, se on se venaa. Eiku ei venakkaan, se hyppäs vaan jotenkin silleen ärsyttävää. Ja se tippui. Tippuko? Joo, se vaan yritti hypätä tän päälle. Noob. Tää on helppo. Ei! Oho, ei ollutkaan. Tosi helppo. Joo, tosi helppo. No miten mä silloin pääsin, kun näitä oli monta? Mä oon niin noobi yhdessä. Eikä. Onks toi vaikee? Hyy maali, saanko mä äkkiä mennä voittaa? No, saa. Ei, mä tipuin. Mä pääsin ihan tuonne. Eikä toi tyyppi tippu jee. Eikä se tyyppi tippu, jee. Eikä. Äkki toi äijä tippu. Ei, mä tipuin. Minä ei. No. Tää on mun video, niin mä rutti. Et jos mä XD, mä pääsin, jee, video pyörii. kirjoitan sinne XD. Okei, video kyllä pyörii tällä hetkellä. Mä kirjoitan XD. Muista kun sä et tajuu No niin, katso, että mä voitan. Et voita! XD. Mä vihaan sua. Todella hyvä juttu. Video oli tässä.